Morjesta, se on Vespa tässä. Mitä kuuluu? Nauhoitus toimii. Mites teidän kesä on alkanut? Metsillä on ollut aika kiva kesä, on aika paljon frendien kanssa ollut ulkona ja tälleen. Ja mukavat ilmat, kuuma on. En valita, mä nautin kuumistakin lävimmistä ilmoista. Tulet johon pöhissä aika paljon myös täällä kyllä, että se auttaa asiaa. Mä ajattelen, että nyt jutellaan vähän taikatalaisten käyttämistä avaruuspuvuista ja miten myös Galaktisen federaation muut porukat käyttää, eli plejarilaiset, androverilaiset, siriuslaiset ja niin edespäin. Svarulta tuli hyvä video siitä aiheesta ja mä sen pohjalta tein sitten pienen artikkelin, pienen tiivistelmän. Kirjoitan siitä Suomen Galaktisen liiton sivuille. Kansi liittyy äskellä jäseneksi, jos haluaa. Sit saa aina mielenkiintoista informaatiota, mutta nämä artikkelit on tosiaan ilmaisia sillä kaikille. Eli niitä voi sitten käydä lukemassa siellä suomenglaktinenliitto.net ja liittyä siellä. Scrollaa sinne sivua alas, niin siellä on sitten semmoinen, pystyy liittyä sähköpostilistalle, niin saa aina ilmoituksen uusista artikkeleista. Mutta aina sitten videollakin välillä käsittelen näitä, käydään nyt videollakin läpi sitten täällä. Eli tämmöisen artikkelin tänne kirjoittelin Suomen Galaktisen liiton sivuille, täällä meidän avaruuskuppi pyörii taustalla. Eli tällaisia on plejärilaisten avaruuspuvut, eli puhutaan nyt taiketan plejärilaisista, tai sitä perustuu taiketalaisten tietoon, ja taiketahan on yksi tähti plejärin tähtijärjestelmässä, sen ympärillä sitten on muutamilla planeetoilla elämää, niin tämä liittyy niitten, eli siellä on Erra ja nämä, mistä mä oon kertonut sitten myös videoilla sekä näillä artikkeleilla. Täältä jos klikkaa tämän taiketan playerlaiset, niin täällä tulee erikseen artikkeleita taiketasta, kerrotaan niiden planeetoista ja minkälainen kulttuuri siellä on ja muuta. Jos se kiinnostaa, niin kansi sitten, tämä artikkelin linkki on myös tuolla videoalla, niin voitte sitten avata, lukea tämän artikkelin ja sitten klikata siihen, jos haluatte enemmän taikatalaista infoa. Mä nyt nopeasti näytän, ennen kuin mä rupean lukemaan, niin täällä on tosiaan uutisia taikatalaisista. Niitä on tullut lisää nyt tänne maapallon kiertävän radalle. Ja sitten täällä on ne löysi tämmöisen Prosion planeeta sitten, taikataan kiertävän planeetan, niin siinä vähän kerrotaan, mitä siinä kävi siinä projektissa. Ja sitten tässä on näitä eri planeettoja, joista enemmän esitelty. Ja mua kiinnostaa itteni nimenomaan tämmöiset niin kuin yleensäkin tekninen tieto, kaikki kulttuurijutut, miten ne elää, miten ne eroaa niin kuin meistä, ulkonäkö, se, miten ne, minkälaista ruokaa ne syö, minkälaisia kasveja siellä on, onko siellä jotain uutta, mitä täällä ei ole, minkälaisia erilaisia tapoja niillä on. Niin tämmöiset aina kiinnostaa, eli avaruuskulttuuri ja myös teknologia. Teknologia kiinnostaa, että millaista, miten se toimii, se antigravitaatio ja minkälaisia juttuja siellä on. Niissä varuaan aika paljon niistäkin kertonut ja Cosmic Agency-kanavalla, mutta mennään nyt näihin avaruuspukuihin, koska nämä liittyy sen teknologiaan nyt myös sitten. Niin mennään siihen. Eli artikkeli tällaisia ovat plejärilaiset avaruuspuut. Tämä tosiaan perustuu siihen Svaru-videoon, on tehnyt tiivistelmän. Plejärilaiset, kuten monet muutkin avaruuskansat, eli yleensäkin Galaktisen federaation porukat, niin suosii yksinkertaisia ja mukavia materiaaleja. Puuvilla ja sen tapaisia materiaaleja käyttää yleisesti vaatetuksessa ja housuissa on yleensä useita taskuja. Tämä meidän maapallolla oleva puuvilla, niin sehän ei, en käytä sanaa tietenkään, mutta sehän ei pelkästään niin kuin tällä planeetalla ja se ei ole alun perin tältä planeetalta, vaan se on muualta. Ja se on yleisesti ottaen yksinkertainen hyvä materiaali ja sitä käytetään sitten. Ja sen tapaisia materiaaleja käytetään tämmöisissä kasuaaleissa vaatteissa myös muilla planeetoilla kuin sitten täällä maapallolla. Ja yleensä tämä Svaru myös puhuu siitä, kun kulttuuri kehittyy, niin se yleensä sitten pyrkii palamaan tämmöiseen aika simppeliin helposti käytettävään vaatetukseen, että pyritään välttämään kaikki monimutkaisia ja semmoisia kaikkia jänniä muotoja liikaa. Että ei ole semmoista
muotia, kun jossain muotinäytöksissä näkyy kaiken maailman jätepussiasuja, mitkä ei koskaan istu myyntiin, millä on tarkoitus vaan kohauttaa, että saisi vähän ylimääräistä mainosta omalle brändilleen, mutta se ei oikein varmaan toimi sitten kauheasti. Mutta joo, eli ne käyttää myös tämmöisiä perusjuttuja. Sitten tämän lisäksi niillä on ainakin taiketalaisilla on tämmöisissä virallisissa tilaisuuksissa, juhlatilaisuuksissa, tämmöisissä, niin ne käyttää sitten hienompia vaatteita. Eli on myös mekkoja ja tämmöisiä, mitä muun muassa sitten, heillä ei erikseen ole häitä. Eli siellä on niin kuin, ei ole semmoisia rituaaleja, niin kuin, siellä jotkut on yhdessä, jos ne on, ja sitten kun jos se ei ole, niin sitten ei ole. Mutta erilaisissa juhlatilaisuuksissa, jos sitten esimerkiksi tuonne Svaruun, niillä on se Toleka avaruusalus, niin siihen liittyy nyt sitten Alcyone muistaakseni, joka sitten on nimetty sen yhden Alcyone-tähden mukaan, eli Pleiadilaisia on Alcyone-tähtiä kiertävällä radalla, taikeita kiertävällä tähdellä radalla, Meropessa, mites nämä nyt meni, no kuitenkin useammalla tähdellä, mitä on siellä Pleiadin tähtijärjestelmässä, niin eli Alcyone-porukat liittyy myös tähän Toleka-porukkaan, niin siellä pidettiin sitten juhlat niille uusille tyypeille, mitkä tuli sinne nytten Tolekan alaisuuteen. Siellä on nyt sitten kaksi tämmöistä emoalusta, missä on sitten porukkaa jonkun verran. Niitä ei mitenkään hirveästi ole siellä, mutta sitten on tietysti on erilaisia jaostoja ja muutakin, mutta joo, niin siellä sitten hän Svaru edustaa, niin kuin käytetään nyt tässä meidän sanostoa, että me ymmärtää, niin prinsessaa, koska siellä hierarkiassa NS kuningatar menee korkeammalla, niin tietenkään niiden kielessä ei ole kuningatarsanalta tämmöistä, ja se konsepti on vähän erilainen, mutta se on lähin, mitä me voidaan ymmärtää, niin sen takia me käytetään nyt tämmöisiä sanoja. Eli kuningatar siellä johtaa, ja sitten prinsessa tulee toisena, ja sitten siellä on muita sitten komentajia ja muita, mitkä tulee siellä. Ja se valitaan sen mukaan, mikä on niinku viisain ja tämmöinen, ja ajaa sitä sitten kansan asiaa positiivisella hyvällä tavalla, että se ainakin tuolla se toimii, se tietynlainen hierarkia kyllä. Siitä on tietysti järjestelmä, missä ei ole hierarkiaa ollenkaan ja muuta, mutta aina jonkinlainen johtaja tarvitaan, ja tavallaan niin kuin, onko se nerostokratia vai nerokratia vai mikä se on, eli viisaimmat johtaa. Meillähän me vaan valitaan porukat, ei tehdä mitään testejä jonkun viisain, vaan se, ketä on mainostanut itseään parhaiten ja on paras puhu paskaa, niin yleensä se pääsee Suomessa esimerkiksi johonkin. Joo. Mutta siellä käytetään tosiaan, niin siellä sitten ne piti juhlat, niin siellä Svarulla oli sitten semmoinen valkoinen mekko päällä. Olikohan se jotain silkityylistä materiaalia tai jotain. Mutta mennään niihin mielenkiintoisiin pelikään näihin avaruuspukuihin. Tuossa onkin kuva. Siellä käytetään sitten avaruusaluksissa yleensä noita avaruuspukuja, koska ne on todella mukavia. Ja sitten niitä voidaan käyttää ulkona todella kylmissä pakkasasteissa ja muun muassa aavikolla ja niin edespäin. Ja ne on suojaavia, niissä on paljon mielenkiintoisia ominaisuuksia, niin mennään niihin nytten. Nämä avaruuspuvut on tehty polymeerisistä komposiittimateriaaleista, jos kiinnostaa enemmän tämä, niin täällä on sitten linkki, on mitä tarkoittaa polymeeri, mitä tarkoittaa komposiitti. Ja sitten täällä on vielä erikseen, mikä on niin polymeerinen komposiitti. Mä näytän nopeasti tuosta, vaan tässä oli mun mielestä. Eli polymeerikomposiittien luokitus. Polymeerikomposiittimateriaalit jaetaan kahteen luokkaan. Polymeerirakenteiset komposiittimateriaalit ja polymeerifunktionaaliset komposiittimateriaalit. Polymeerinen rakennekomponentti käsittää kaksi komponenttia ja vahvistusainetta. Se on kangas, jolla on korkea lujuus, korkea moduli ja lämpökestävyys, kuten lasikuitu, pinridiiniviskoosi, boorikuitu ja edellä mainittu kuitu. Kaksi matriisimateriaalia. Pääasiassa liimat, kuten kyllästämätön polyesterihartsi, epoksihartsi, fenolihartsi ja niin edespäin. Ja sitten tässä puhutaan, että muovikin on tietynlainen. Mutta sitten yleensäkin niin se tarkoittaa sitä, että se on toi selitti osittain sitä, mutta täällä on, kun mennään katsomaan, mitä on polymeerit, niin ymmärtää sitä rakennetta tieteellisestä näkökulmasta. Eli polymeeri on molekyyli, jossa on useat, vähintään 50 kappaletta, pienet molekyylit, eli monomeerit, ovat liittyneet toisiinsa kemiallisen sidoksin katalyyttien vaikutuksessa prosessissa. Eli nämä niin kuin molekyylit liittyy toisiinsa, eli puhutaan niin kuin
mekaniikasta tai tämmöisestä niin kuin, ne voidaan laittaa ne atomit ja elektronit ja muut niin muodostumaan tietynlaiseen kuvioon. Ja varsinkin noissa avaruuspuvuissa niin ne on tärkeitä, koska eli niissä on se tietynlainen atominen rakenne, ja sitten sitä voidaan muuttaa sen semmoisella, sen läpikulkee, sitten. No tuossa mä oon arteeksi kirjoittanut sitä enemmänkin, mutta eli sen avaruuspuvun läpikulkee elektronista virtaa, ja siinä on tietynlaista ajanjärjestelmät ja muut, niin niillä voidaan sitten säätää sitä rakennetta, että miten se muuttuu, sitten muokkautuu. Olette varmaan nähneet myös jotain niin kuin näitä konsepteja jostain autosta, missä sitten niin kuin muokkautuu erinäköiseksi muuta. Se on vähän eri, mutta siinä niin kuin sen, se on hydraulinen se systeemi. Mutta tuossa se niin kuin pystyy muokkautumaan se atominen rakenne. Eli käytännössä se kemiallinenkin materiaalikin voidaan muuttaa sitten taajuudella ja niin edespäin. Mutta mitä se sitten tarkoittaa, niin mennään siihen sitten myös vähän tarkemmin tässä. Eli, joo. Eli ne on tehty polymeerisistä komposiittimateriaaleista, eli monimuotoisista yhdistelmämateriaaleista. Ja sitten se muistuttaa jonkin verran kevlaria vahvuudeltaan ja niin kuin ominaisuudeltaan se. Eli kevlari on myös komposiittimateriaali käsittääkseni. Mä en tiedä, onko se polymeerinen, tai se ei ole ainakaan elektronisesti muokkautuva, kuten näillä on, mutta kuitenkin. Tässä me nähdään kuva sitten. Eli tällainen se on. Tuo on niin kuin havaintokuva siitä. Ja no tietää. Avaruuspuvut on sitten koko vartalopukuja, päätä lukuun ottamatta, niin kuin tässä näkyy. No sitten kädet jää ilmeisesti vapaaksi, niin voidaan laittaa hanskat, kengät ja lakki. Tai sitten ilmeisesti on semmoisiakin, missä se voi tulla kädetkin siitä, mutta kuitenkin. Sitten käytetään semmoisia kenkiä, mitkä on tehty samasta materiaalista, ja sitten erikseen kypäriä vielä, mitkä voidaan liittää siihen pukuun, jos niitä kypäriä tarvitaan jossain olosuhteessa. Esimerkiksi jos mennään jollekin vaaralliselle uudelle planeetalle, missä on vaikka vaarallisia eläimiä, muita, niin sitten voidaan suojautua. Ne säätää käyttäjälle optimaalisen lämpötilan, ja se pysyy sitten samana, eli se, että okei, se on vaikka 23 astetta, mikä sulle on se kaikista optimaalisin ja mukavin lämpötila. Se pysyy aina samana. Ihan sama onko sitten, oletko sä olosuhteessa, missä on kovia pakkasia, vaikka miinus 50 astetta, ei tunnu miltään. Tai vaikka olisi kuuma aavikko, niin ei tunnu miltään. Tuntuu siltä normaalilta, hyvältä lämpötilalta. Ja se on todella miellyttävä se fiilis. Ja se on sitten tietynlaista komposiittimateriaalia. Ja se on niin kevarimmin viittaavi vastaava, mutta vielä, niin kuin, vielä monipuolisempi ja parempi. Niin se kestää hyvin iskuja ja iskun kohdatessa kovettuu nopeasti. Eli se on sellainen ominaisuus, että se kovettuu nopeasti ja se on myös itsensä korjaavaa, että jos se ottaa enemmän damagea, niin se pystyy korjaamaan itseään. Meilläkin on jonkinlaisia materiaaleja sitten, kun voidaan repiä, sitten se kuitenkin niin kuin keräytyy takaisin yhteen. Eli meilläkin jonkin verran teknologiaa on, vaikka me tiedetään apa, miltä toi voisi olla, mutta näillä on tietysti paljon kehittyneempää. Ja nämä tosiaan sitten on luodin kestäviä, eli nämä neutralisoi sen kineettisen energian, eli se liike-energia, mikä tulee luodesta tai vaikka nuolista tai jostain. Tai jos vaikka törmäät seinään vahingossa, niin ei tunnu miltään. Ja ne suodattaa tämän lisäksi myös energia-aseiden energiaa, eli vaikka laseria tai sitten pulssiplasma-aseita ja sitten erilaista energiavirtaa, niin vaikka salama-aseita tai muuta, jos voidaan ajatella salama-energiaa, niin suodattaa myös sitä. Eli se ei tule yhtä kovin läpi. Eli on hyviä suojapukuja nämä. Tietysti aluksissa nämä on myös käteviä, että jos tulee jotain, että se aluksen gravitaatio meneekin pois päältä. Koska meillähän on astronautit on aluksissa, niin kuin maapäälliset esimerkiksi tuolla ESAt ja NASAt ja Kiinan omat ja niin edespäin, ja kun ne on tuolla ISS, niin nehän kelluu siellä. Kaikki ei usko se. Jotkut ajattelee, että se on tätä kusetusta. Varmaan jonkun verran noissa sitten NASA ei ole kertonut kaikkea niin edespäin, mutta kyllä siellä on astronautteja on, ja sillä tavalla avaruudessa hommat toimii, että siellä sitten ei ole sitä painovoimaa, niin siellä kellutaan. Mutta
näissä kehittyneillä aluksilla niin voidaan keinotekoisesti luoda se painovoima, kun nehän osaa luoda antigravitaation, ne pystyy luoda myös gravitaation. Eli siellä sitten joskin käy niin, että jostain syystä se aluksen gravitaatio kätkeytyykin pois päältä, se rupeatkin kelloa ja lennät jotain seinää päin tai muuta vahingossa, niin sitten nämä puut sitten kestää myös niitä iskuja ja siinä on muitakin turvatoimenpiteitä, sit, mistä mä kerron kohta, mitkä sitten, jos käy näin, että se gravitaatio lähtee pois päältä, niin voidaan sitten varautua. Eli ne on aika käteviä. Voidaan käyttää tosiaan myös kypäriä. Jos tarvitaan isompaa suojaa ja mennä varoisen alueelle, niin se on kätevä alus sitten. Ja ne sisältää useita systeemejä, eli siellä on energiajärjestelmä, mikä sitten tuottaa siihen pukuun virtaa ja muuta, ja että se lämpötila pysyy ja niin edespäin. Ja se sisältää myös AIN. Mä kerrotaan niistä kohta vähän lisää myös. Taikata sitten käyttää niitä aluksilla, ja sitten eri projekteissa. Ne näyttää vähän samalla tavalla on, kun Star Trek-sarjassa on niitä pukuja, niin tästä on monesti kertonut, mutta se luultavasti on ottanut vaikutteita oikeasta jutuista, niin kuin Star Warsissakin on paljon oikeaa informaatiota. Eli on tavallaan aika hyviä avaamaan sitä, että miten niin kuin oikeasti projektit toimii tuolla. Tässä näkyy tämmöinen puku tosiaan. Puvut on mustia, mutta sisältää erivärisiä pinnotteita, eli linings. Mä en tiedä, miten toi kääntyy suomeksi täysin, että onko linings, voiko niissä olla, onko se niin kuin... Mutta sieltä niinku pinnote on ainakin yksi, mutta voiko olla, että tässä menee jonkinlaisia raitoja, kun laino myös niinku raita tai viiva. Mutta joka tapauksessa, mä nyt käsin tuon pinnotteeksi, täytyy katsoa, että pitäisi saada enemmän kuvia sitten, kun tuossa on vaan tämä musta versio. Mutta tässä saattaa olla virhe, että onko se sitten pinnote, vai onko siinä joku merkki tai viivoja tai jotain, mitä se tarkoittaa. Mutta ne on kuitenkin mustia sisältä erivärisiä pinnotteita, joiden väristä tunnistaa avaruusaluksessa tämänkin tällaisen tehtävän. Eli kultainen pinnote on korkein johto, eli ainakin tämä varmaan Svaru ja sitten se prinsessa, ei kun kuningatar, se Alenim, niin niillä on ainakin kultaiset pinnotteet, sininen pinnote, upseerit, ja nämä edelleenkin voi olla jotain viivota. Minkälainen, mitä pinnote, niin kuin, tuleeko sitten, niin kuin, siinä on semmoista glitteriä, en mä tiedä, mutta anyways. Sininen pinnote, upseerit. Keltainen ja punainen on insinööri kautta mekaniikko ja aseistus, eli nämä, mitkä sitten fiksailee juttuja ja korjaa vaikka jos pulssimoottoreita tai muuta ja vaihtaa niihin osia ja hoitaa aseistuksen. Ja valkoinen ja musta on sitten on siviilit ja perustyypit, eli jos vaikka sinne vietäisiin meikäläisiä, niin me saataisiin varmaan sitten valkoinen tai musta tai tuo perusmusta asu. Ja sitten kun siellä saattaa olla myös jotain vierailijoita tai muita, tai osa on niin kuin sitten siviilinä siellä tai apumiehen, että välillä sitten ehkä ylennetään sitten johonkin tehtävään, mutta tälleen. Ja tämän avaruuspuvun kanssa käytetään myös vyötä, joka on aika tärkeä. Se sisältää nyt tämän pienen mukana tulevan nollapistegeneraattorin. Se on noin ping-pong-pallon kokoinen se generaattori. Ja se tuottaa energiaa puun tarpeisiin, täytyy muokata tätä kohta. Ja tämän lisäksi puvussa on kommunikaatiojärjestelmä sekä tietokone, joka projektoi interaktiivisen koskettavan hologrammin. Eli se tuottaa semmoisen hologrammin tuohon. Vähän niin kuin varmaan jossain sarjossakin on näytetty, mutta se on niin kuin... Se on kommunikaatiojärjestelmä samalla, eli siihen voi ottaa yhteyden, siihen tulee sen kasvot, kenen kanssa haluaa jutella, ja se on tavallaan hologrammi, mutta se on myös kosketettava. Eli sä voit koskettaa sitä, sä voit pyörittää sitä, voit siirtää sitä, sä voit venyttää sitä. Eli se on niin kuin koskettava, kosketettava. Ja siinä on myös äänikommunikaattori, tai sitä pukua voidaan ohjata siis ääni- sekä kosketuskomennoilla. Tosiaan ranteessa on se järjestelmä, mistä saadaan sitten niitä visuaalisia juttuja. Siellä voi olla vaikka jotain pohjapiirustuksia, jos alusta täytyy korjata, tai joku sä oot menossa jollekin planeetalle, niin sä näet se planeetan tässä, jos voit suurentaa sitä, ja voit katsoa lähempää sitä, pyöritellä sitä, että okei, tonne ollaan menossa, ja niin edespäin. Niin on aika käteviä systeemiä.
täällä pidetään sitten yhteyttä tosiaan muihin avaruusaluksen jäseniin, muun muassa sitten, jos ne on vaikka toisella puolella alusta, niin voidaan olla yhteyksissä silti ja nähdä kasvotusta, jutella vähän niin kuin FaceTime jossain puhelimessa, mutta mielenkiintoisemmin. Ja nämä polymeeriset komposiittipuvut sitten muuttaa niiden ominaisuutta niiden läpikulkevan sähkövirran mukaan. Ja täten ne muokkautuu sellaisella olotilalla, mitä niiden sisältävä pientietokone säätelee. Eli tämä on sitä teknistä juttua. Käytännössä ne sitten, eli jos halutaan sitä puvusta mahdollisimman kovaa, jos se tuleekin iskuja, niin se sähkövirta sitten reagoi ja se pistää päälle sieltä sitten ne ominaisuudet, että se muuttuu todella kovaksi ja silloin se liikkuminen myös vaikeutuu, kun se kovettuu, mutta tietysti taipeessa se voi pysyä pehmeänä. Eli se osaa niinku muokkautua erilaisiin ominaisuuksiin. Mutta tosiaan siellä sähkövirralla säädellään sitä niinku teknisesti, mitä se toimii, niin sähkövirralla voidaan säädellä sitä polymeeristä komposiittimateriaalia. Eli miten ne atomit muodostuu siihen, että minkälaista siitä materiaalista tulee, miten se verkosto. Olette varmaan nähneet kuviakin jossain, kun erilaisissa, millaista joku materiaali on, niin kun ne on järjestäytyneet, ne, esimerkiksi Kevlarissa se verkosto, että sitten saadaan samalla niin kuin kovaa, mutta vähän joustavaa myös. Niin sitä voidaan säädellä niin kuin sähkövirralla, ja se, tosiaan se nollapistegeneraattori hoitaa sen sähkövirran, ja siinä on oma AI-järjestelmä, mikä sitten säätelee sitä, ja sen kautta onnistuu kaikki yhteydet ja muut. Ja se puvun istuvuus muokkautuu myös käyttäjän mukavalle istuvuudelle. Eli sit voi olla tiukempi, sit voi olla löysempi sen mukaan, että ketä sitä pitää päällä. Ja sitä voidaan säätää sitten. Ja se pystyy tosiaan korjaamaan myös itseään. Ja ne sietää todella paljon kulutusta sekä isompaa vahinkoa. Että ne kestää yleensä useita vuosia käytössä. Että niitä ei tarvitse ihan heti uusia. Sitä mä en tiedä, että miten näiden puhdistaminen menee ja muuta, mutta tässä videolla ei kerrottu, mihin tämä informaatio perustuu, mutta mä olen aikaisemmissa olen kuullut, että ainakin jossain puussa, en tiedä onko just tällä mallilla, mistä mä nyt puhun, mutta on se, että se kerää myös kaiken hien pois, kaiken lian myös pois, eli se pystyy se pintamateriaali myös puhdistumaan, jos ulkoa tulee vaikka hiekkaa, niin se pystyy hylkiä sen pois. Ja sitten myös, niin kuin sä käytännössä pystyt kusea sen puun sisään, koska se imee sen kaikki suoraan ja ottaa sen jonnekin. Mä en tiedä, onko se joku erillinen kapseli, mikä sitten tyhjennetään vai suorattaako se vaan pinnalta pois ja sitten hylkii sen, niin kun, että se tulee läpi sieltä ja sitten se suorattaa. Se muuttuu liukkaaksi. Sama kuin on näitä materiaaleja, millä voidaan suihkuttaa esimerkiksi kenkien päälle sitä nestettä ja sitten se kuivuu siihen, mutta sitten tulee sellainen materiaali, että se hylkii vettä. Sitä voidaan laittaa myös suihkuttaa vaikka auton ikkunaan, niin se hylkii enemmän sitä vettä. Tai mihin tahansa materiaali. Mä en muista sen nimeä, mutta sitten on aika paljon ollut videoita tästä, jossa osuus TV-säkin myynti, ja se oikeasti toimii. Eli se on nestettä, mitä sä suihkutat, sitten se kuivuu, ja siihen tulee sellainen pinnote, että sun paita näyttää normaalit polyesterpaidat, mutta siinä on sitä, ja sitten samalla se hylkiikin vettä, joka on mielenkiintoinen ominaisuus. Niin noissa on sama, mutta se tosiaan voidaan sitten säätää se materiaali liukkaaksi taas, että se säätää se sähkövirta sen. Eli nämä on mielenkiintoisia juttuja. Ja ne on todella mukavia päällä. Se pitäminen on todella jopa niin mukavaa, että sen käytöstä voi tulla addiktoivaa. Eli se on myös, kun se mukautuu käyttäjänsä liikkeisiin, että lihasten kulutus on mahdollisimman minimissä, että se tavallaan niin kuin ennakoi jo vähän sun liikettä, että jos sä vaikka nostat jotain, niin se puku kovettuu ja joustaa tietyllä tavalla, että se auttaa siinä nostamisessa. Että se kaikki niin kuin fyysiset toiminnot on todella helppoja tavallaan, niin se ongelma voi olla siinä, että se surkastaa myös lihaksia, ellei sitä sitten säädetä silleen, että se pistetään jumppamoodiin sitä pukua. Niin. Oletettavasti siinä on sellainen jumppamoodi myös, että se vähän niin kuin liikuttelee sun käsiä sillä tavalla, että joustaa ja pistää vastaan sillä tavalla, että se laittaa sut tekee myös duunia, jos halutaan kasvattaa lihaksia. Mutta sitten myös, että tosiaan ihan se vastapuoli, että se voi surkastuttaa sun lihaksia, jos sä käytät sitä sillä tavalla, että se puku tosiaan auttaa todella paljon kaikissa hommissa. Se ei oikein edes tunnu päällä, että se on niin rento. Ja se johtuu, että jos sitä käyttää todella paljon, niin sitten saattaa tulla jopa sellainen fiilis, että rupeaa niin kuin perusvaatteet tuntuu epämieluisilta ja epämukavilta. Että alkaakin tuntea sen, kun jos mulla on teepaita päällä, niin mä oikeastaan nyt edes huomaa, että
Mä oikeastaan huomaisin, että mulla on tää päällä. No okei, mulla on vähän kuuma ja jos mä oikein mietin, niin mä tunnen, että tuossa on jotain päällä. Totta kai se on erilainen se tunne, kun se mulla ei ole paitaa. Mutta ei sitä oikein huomaa, kun ei sitä niinku, se on niinku niin normi juttu tää. Mutta tuossa on vähän sama, että sitten kun se on vielä enemmän normi juttu toi, niin sitten kyllä huomaa, että sen eron tähän paitaan. Että onkin vähän kuuma ja onkin tuntuu vähän, että jotain on tässä päällä ja niin edespäin. Eli silleen. Ja niiden kanssa ei suositella alusasuja, eli koska ne saattaa sitten aiheuttaa epämukavuutta ja huonontaa sitä käyttötehoa. Että se on parempi, että se on ihokontaktissa, että se pystyy sitten toimimaan oikealta mallinsäädellä kaikki oikein. Että se oikeat lämpötilat kaikki muut sitten on paremmin, kun ei ole alusvaatteita. Ja ne on mukava pitää sitä, niin miksi tarvitsisikaan siellä olla sitten välttämättä mitään. Varuspuvun kanssa käytetään yleensä myös kenkiä, jotka sitten kytketään samaan tietokoneen energiajärjestelmään puvun kanssa. Eli tuossa on hahmotellaan, miltä me voisi näyttää. Se on sitä videolta otettu. Eli myös käytetään kenkiä, mutta yleensä vaan näitähän ei tarvitsisi käytännössä. Se pukuhan säätelee kaiken jo. Mutta näihin sitten, näissä on sitten sellainen erillinen magneettijärjestelmä, mitä me voidaan käyttää sitten. Eli jos se aluksen gravitaatio vaikka lähtee pois päältä, niin voidaan käyttää niitä säädeltäviä magneetteja tässä, että sitten voidaankin pysyä metallipinnoissa kiinni. Niin, tai metallipinnoissa kiipeilyäkin helpottaa sitten ne magneetit. Ne on tehty samasta materiaalista kuin nämä asut, nämä puvut. Nämä kengät on tehty samasta materiaalista, mutta sitten sen lisäksi niissä on ne magneettisysteemit. Ja se antigravitaation takia. Tässä on tosiaan video, mutta sieltä on varmaan laitettu kanavalta siltä vaan, että niitä ei voi ulkopuolella sillä sivulla katsoa, niin täällä on sitten kyllä linkki siihen videoon. Joo. Hei, jos haluatte sitten tukea tämmöistä toimintaa, niin saa lahjoittaa tietysti. Kiitos kaikista lahjoituksista, joita on tullut. Ja jos olette tämmöisten asioiden fani, niin suosittelen liittymään Suomen Galaktisen liittoon jäseneksi, niin pääsette sitten bonusmateriaalin käsiksi. Siellä on artikkelit on ilmaisia, mutta siellä on myös sitten on jäsenille eksklusiivista materiaalia. Siellä on kanavointeja ja videoita ja jäsenlehdet löytyy myös. Ja nyt kun eletään tämmöisiä aikoja, että ihmisillä on vähemmän massia, kun on, bensahinnat on noussut ja kaikkea tällaista näin, ja kaiken maailman leikkauksia ja muuta, niin on puoleen hintaan nyt ainakin vielä tämän kuun ja ensi kuun ainakin, niin on puoleen hintaan ja kaikki jäsenyydet koodilla Magister 50. Mutta ei tarvitse sitä koodiakaan laittaa sinne. Jos tilatte nyt tässä näin kuukauden sisällä, kun se on vielä voimassa, niin ei sitä sinne tarvitse kirjoittaa. Kyllä mä annan sen puoleen hintaan silti, mutta niin, ihan fiiliksen mukaan. Mutta joo, tosiaan, ja 4 jäsenlehteä saa. Ne tulee e-lehtimuodossa. Tai itse asiassa 5, mutta 4 on tähän asti ilmestynyt, saa ne kaikki tähän asti ilmestyneet, eli kerran vuodessa tulee aina uusi. Ja sitten tämän vuoden lopussa tulee 5, niin sen saa sitten myös itselleen sitten, kun se ilmestyy. Suosittelen liittyy jäseneksi, ja sitten meillä on nyt Suomen Galaktisen liiton paitoja löytyy. Kesällä on tosi mukava pitää semmoista hienoa TE-paitaa. Autos, kun mä... Ai että, kun mä näytän teille täältä. Näytä, miltä ne näyttää sitten vielä. Tähän aivan mahtava sivusto, tämä takeashirt.net nimittäin. Täällä on sitten valitut herkut, niin täällä on näitä Suomen Galaktisen liiton tuotteita. Tässä on, voi itse myös suunnitella, eli kun me ollaan tässä suunnittelu oma, mulla on jäänyt täällä tähän päälle, mutta täällä pystyy sitten, takeashirtissa pystyy itse myös suunnittelemaan teepaita, voitte lisätä omia grafiikoita, voitte, no mä näytän tästä nopeasti. Täällä on nämä designit, mitä löytyy, mutta täältä voi hakea sitten designaja yhteisöltä. Tänne vaikka, jos mä pistän alien tuohon hakuun, niin täällä on erilaisia juttuja sitten. Niin vaikka tuolla sen voi laittaa ja sitten tuon voi laittaa vaikka selkään tai poistaa tuosta. Näin helposti syntyy oma teepaita ja tietysti jos joku haluaa vähän bisnesideaa, mitä mä oon tässä heitellyt, en tiedä moniko on ottanut käyttöön, niin tässä voi suunnitella sitten jonkun tiimipaidan,
tai jotain hienoja paitoja ja myydä niitä vaikka vähän kalliimmalla eteenpäin. Jos on joku skeittiporukka, niin niille voi suunnitella oman T-paidan ja sitten pyytää kaverit vähän massia ja ottaa sitten vaikka pari euroa ekstra per paita. Tota niin, sekin tietty onnistuu. Mutta täällä on tosiaan sitten valitut herkut, niin täällä on meillä on tämmöinen galaksiteemainen, tuossa vähän niin kuin galaksia sitten äsken alustossa, ja sitten on Mars ja maapalloteema. Niin mistäs mä näen noin? Täällä on vähän eri hintaisia. Toi on tosiaan 20, toi, niin se on ehkä mukava hintana. Se on varmaan T-paidosta halvin tällä hetkellä. Mitä mieltä olette näistä hintatasoista? Mä tiedän, näistäkin voisi jotain niin kuin 26,90 ehkä aika kallis tää hintataso. Mä ehkä lasken noita hieman. Mutta ton saa ainakin parikympi ton teinien paitasta, paitsi toi. Toi on 23,33, toi on varmaan niin kuin halvin näistä. Mutta se on hyvä tapa myös tukea sitten Suomen Galaktista Liittoa ja samalla sitten näkyä. Ja täältähän voi värit sitten vaihtaa, jos haluaa, mutta suosittelen tämmöistä sinistä avaruusteemasta väriä. Mullahan itselläni on muun muassa sitten, on tuommoinen sininen, siinä on Mars taustalla, tuossa on toi galaksi, mutta joo. Tällaista, ja sitä miittiä nyt koitetaan järjestellä sitten, kun on itse semmoisessa moodeissa, että tässä on nyt ollut kesällä paljon kaikkea tekemistä ja muuta, niin haluan myös henkisesti olla semmoisessa moodissa, että sitten pystyy niin kuin näkee uusia ihmisiä, jaksaa antaa siihen energiaa enemmän sitten, ja että voin enemmän porukkaa, niin on sitten kiva myös sitten olla jotain tekemistä siinä, mä ajattelin, että siihen tehdään sellainen pian sairaan rituaali-illalle ja muuta. Ja tulee olla maksuton mitta ja muuta, mutta mietin sitä ajankohtaa, jos siihen olisi jotain ideaa, mitä siinä voisi olla ja muuta, tai jos joku haluaisi mun kanssa suunnitella sitä juttua, niin ehdotuksia siihen, niin laittakaa tulemaan, mutta se tulee olla ilmanen. Ja tässä kesällä nyt joskus, eli varmaan ensi kuun lopussa viimeistään, mutta olisiko sitten tuossa ensi viikolla, pari viikon sisällä jotain. Täytyy katsoa, kun mä saan itteni skarpattua sen kondikseen. Niin tällaista. Haluan olla henkisesti semmoisessa skarpissa, että se onnistuu. Välillä on semmoisia päiviä, kun haluaa olla yksin ja ei oikein pysty olemaan sit ihmisten ilmoilla. Siinä on vielä pieltä haastetta myös sitten semmoista introverttiutta. On niitä päiviä, kun haluaa olla yksin ja ei halua vastaa puhelimia ollenkaan ja muuta. Meditoi ja keskittyy vaan omaa itsensä ja on semmoista alakunnosta energiaa, mitä pitää työstää muun muassa, niin sitten on semmoisia päiviä. Sitten on semmoisia päiviä, kun haluaa nähdä tyyppejä enemmän, niin sitten nähdään tyyppejä ja muuta. Ja keittoa tulee kesässä juotettua myös tässä kavereiden kanssa ja muuta, niin sitten sehän vaikuttaa sen fyysisiin hyvinvointiin sitten myös, että tulee krapulat ja pitää sitten vähän työstää sitäkin. Se on ihan mukavaa sekin kyllä. Mutta tämmöistä. Lahjoittakin rahaa. Mutta hei, joo, mä oon nyt tässä jauhunut tarpeeksi. Vähän tulevilla videoilla. Tilatkaa kanava, jos tämmöiset jutut kiinnostaa ja niin edespäin. Ja jos puhuttaa, se on morjesta.